Lappeenranta ja tulen Luumäeltä Etelä-Karjalasta. Päädyin pari vuotta sitten Tunturiin töihin sen takia, koska halusin kokea Lapin taian ja sen tietynlaisen vapauden. Teen Levillä monipuolisesti ravintola-alan hommia, mutta pääsääntöisesti toimin baarimikkona. Työni on todella hauskaa ja todella monipuolista. Baarimikkona kasaan ja myyn juomia baarissa ja on se jollain tavalla myös asiakkaiden viihdyttämistä. Tunturikeskuksessa työskentely on todella avartavaa ja kansainvälistä. Parasta työssäni täällä on uudet ihmiset ja sesonkiluonteisuus. Asiakkaat ovat todella rempseällä ja iloisella fiiliksellä Tunturissa. Parhaat asiakaskohtaamiset ovat sellaisia, kun saa asiakkaan hyvälle tuulelle omalla palvelullaan. Olen viihtynyt Tunturikeskuksessa todella hyvin. Vapaa-ajalla pyrin ulkoilemaan ja harrastan esimerkiksi lautailua. Täällä on Tunturissa oppinut sen tietynlaisen stressittömän elämän, että toki täällä elämä on todella hektistä, mutta se on myös stressitöntä. Missään muualla ei ole mahdollista kokea esimerkiksi sitä, että voi huolettomasti työpäivän jälkeen lähteä laskemaan tai ennen työpäivää. Työ Tunturikeskuksessa sopii sellaiselle henkilölle, jolla ei seuraavaksi ole ehkä minkäänlaista suunnitelmaa ja joka kaipaa muutosta hetkellisesti tai jopa pysyvästi. Ja sellaiselle ihmiselle, kenellä on seikkailumieltä.